No niin, terve taas kaikille, niin kuin näette, joo, se on Klapa täällä ja ollaan täällä Summerikaarin merkkeissä Teemon kaupalla ja ollaan lähdössä aivan tuota pikkaa tuonne Fleetarin korjaamolle viemään ne vanteet sinne, niin se laittaa kumit siihen päälle sitten. Joo, eikö lähdetä suoraan sinne päin, nimittäin nyt on perjantai päivä, niin se menee kohta se korjaamo kiinni, niin meidän pitää tähän jakso alku heti viiä ne. Muuten ei sitten keretä, taas tulee viikonloppu ja tiedätte loput. Joo, täällä on sitten, mulla on vähän tavaraa, löytyy grilli. Tämä piti editorin kanssa ottaa takaisin, koska tätä ei vaan niinku mistään löytänyt. Niinku ei ollut kaatopaikalla, ei ollut mökkisaaressa, ei ollut kaupalla, ei ollut kotona, ei ollut missään. Niin se oli pakko teleportilla ottaa takaisin ja sitten on perus vanteet täällä ja nämä perushommat. Vähän on makkana, tuossa otin mukaan Teemon kaupasta, niin voidaan tulla vaikka korjaamalla sitten grillata Fleetarille makkarat ja antaa parit kaljat viikonlopun kunniaksi. Täällä alkaa viikonloppu tällä pelissä, niin joo. Lähetään sen suurimmitta puhetta vaan korjaamalle äkkiä. Onko täällä, joo, tankissa on löpöä. Hyvä homma. Niin kuin tuossa aikaisemminkin oma nautinta, niin kuin Summerikaaria oli tarkoitus tehdä jakson, mutta se meni ihan pieleen, niin sitten heti roskakori ja annoin olla. Nimittäin mä löysin sen hirveen tuolta tien varresta. Niin lähdin sitä hirveen hunttaamaan jaksossa. Se löytyi. Oli niinku NPC se yliajanut tuolla tiellä ja sitten piti kirves hakkee kottoo. Sain pilkottua lihat siitä ja sen jälkeen niinku piti lähteä paistamaan ne. Ei ollut pallogrilli, niin oli annut tavoite lähteä mökkisaarelle ja no sinnehän minä pääsin. Laitoin tuleet. Oottelin hiilosta, koska ne muuten ne lihat paloo siihen, testasin nimittäin. Ja sitten, noin minuutti ennen hiilosta, niin ne hirveen lihat meni, ne meni niinku pilalle. Ne mätääni, mitä? Jaas, vetiin sitten persiin sen suoraan. No, mikäs siinä, onneksi oli vyöt, niin ei kuoltu. Niin ne hirveen lihat meni pilalle. Ennen kuin minä saan yhtä paistettua, niin siinä kohtaa mulla sitten kilahti päässä ja että ei saamari. Niin sitten löin nauhoituksen poikki ja heitin roskakorriin kaikki. Mutta joo. Tehdään jonkin muuhun jakson se hirveen paisto sitten ja se pilkkominen. Se ei nyt kuitenkaan mikään semmonen hauska juttu on, niin sitä voi. Sitä voi sitten myöhemmälläkin ajankohdalla näyttää ja mitä mummo on tullut, niin ei oo mummokkaan soitellu mulle. On se kumma homma, kun ei Marjatta soita ollenkaan. Niinku senkin kanssa editorin kanssa niinku sen keika aktivoitua, mutta sit se ei soita. Niin ei tiedä mitä sen pitää viiä sitten, se on vähän harmi homma. Ja haluan muutenkin saada nauhalle sen soiton, että mitä se sanoo se mummo. No niin, päivää sullekin. Eli tämmöistä on sattunut täällä Peräjärvellä tänne aikaisemmin ja nyt ei sitten tämmönen toinen yritys pelataan niinku ihan normaalisti. Ja niinku viime jaksossa minä vein sen, joo, sen rahasalkun vein takaisin jokeelle, se on siellä pöydällä nytten, en oo koskenut ja se on ne kiljutkin koskematta. Ja vain se nyt samalla kava niinku ne kiljutkin ottamassa maksu niistä. Mikä tuolla kavelle? Onko tuo sillan kaide? Joo, se on tuo kaide vaan. Niin tästäkin varmaan voisi tästä ahia alas. Teki se hyppyri ja pitäisi tästä täysin ja toiselle paljon jorpakkoa. Tai sit tuon kaitteessa ajas mopolla. Joo. Tämä on kyllä nätti paikka tämä täällä. Ihan tässä Fleetarin korjaamon kulmilla, joo. Ja saa nähdä nytten sitten, ettei vaan kello yli 4. Se korjaamo on kuitenkin kiinni minun tuurilla. Oho, vähän mennään tätä pientarin puolelta ei haittaa, tai tämä on kyllä ojaa tarkemmin. Siellä hyvin pomppii. Vähän saa hiasekin osumaan täällä. No niin, ja otetaan samalla se kyytiin se Satsuman grille täältä myös. Eikö sekin? Joo, se oli täällä. No, vyöt on kiinni. Ekana mennään tänne äkkiä. Ihan niinku panteet sisälle äkkiä ja sitten maksu otetaan siitä. No niin, terve, terve. Mitä se Fleetari sanoo? Tää ruppee hakemaan päätäs.
No niin, siitä se rupes valittamaan. Kato mitä niinku oikeeta rautaa mulla on tässä. Ja ai niin muuten. Tässä pelissä on kaikki nuo kaivotkin täynnä paskaa. Niin johonkin kohta nekin pitää tyhjentää, niin saadaan rahaa tänne. Ellei sitten vielä jokin rahoja ja se hirttää itsensä taas. Nyt jotenkin sitten on huono homma. Jos jokke ei enää oo. Pedikki aukat tylsäks, kuitenkin jokke aika iso hahmo. Joo. Mennään niinku tänne ihan perälle. Otetaan nämä kommerikoopran katurenkaat nuomenneen leimasta läpi. No kiitos, kiitos. Saako autoa lainata vai? Vai mitä? No ei sitten. Tehän tässä makkarat sulle. Eikä onko mulla hiiliä täällä? Eihän mulla on grillihiiliä täällä mukana. Olin kyllä laittavinani tänne, niin kun rupesin nauhoittamaan, niin hiilipaketin. Onko se täällä sitten lokarin välissä jossain? Ei. Joo, nyt ei oo hiiliä. No ei voi mitään. Sori, Fleetari. Jäin hiilet kottiin. Ensi kertaan sitten, se on morjens. No niin, nyt meillä on sitten renkaat tulla tulossa. Se on hyvä homma. Niin saahan se satsumakki joskus sitten rullaamaan. Sehän se etupään paskan, se pitää laittaa uudestaan kassaan ja auraskulmat pitää säätää. Sitten tuli päivityksessä jotta uutta, mitä pitää. Oliko ne venttilit, mitkä pitää säätää paremmin. Se muuten se leippo se kone. Varmaan niin järkevi on laittaa se etupää kiinni, hinata se tänne ja leetari laittaa ne säädöt kuntoon. Ja sitten niinku vajettaa vaan ajamalla tai hinnaamalla autokylälle uudestaan ja otetaan leimat satsumaan. No niin, lähdetään jatkamaan matkaa täällä. Laitetaan kiljusta maksu nytten. Tästä sitten ei saa poliisille kertoa, niin muuten tulee taas pamputtamaan minua. Ihan tuolla kotipihalla oli taas ottamassa aikaisemmin. Niinku vankilareissua pukkais mulle. Arvaatte vaan, että ei sinne kiinnosta nyt mennä. Siinä niinku istua monta päivää vankilassa kuukaus. Huhhuh. Eikä on niinku syömistä on vaan sitä ruokaa, mikä on sitten pöntöstä voi varmaan vettä juuva ja se on aika niinku karua sen vankilaelämä. Joku niinku laittoi kommenttiakin, että käy vankilassa, että onko tullut mitään uutta, niin minä tuossa kävin yksi päivä tsekkaamassa äkkiä, niin ei ollut tullut. Ei yhtään mitään ole sinnekään tullut. Joo. Onkohan se jokki kotona tähän aikaan, vai onko se lähtenyt ryyppäämään jo? On perjantai, niin se saattaa olla, että se on lähtenyt jo. Tai sitten se on ehtimässä sen rahoja. Onko se täällä? No mitähän ihmettää? Hei, minnekään jokki hävinnyt taas? Joo. Täällä on sama tilanne, ei oo salkkuakkaan niinku jemmanu uudestaan. Okei, eli tämmönen homma. Mitä nyt tähän voi sanoa? Vai onko se silleen, kun tuon salkun viipistä taas spawnista, niin sit se jokkekin häviää täältä. Niinku se jää semmoseen tilaan, se jokke. Että niinku pellaja pitäisi ottaa se rahaa salkusta, niin sit se jokke tulee taas peliin ja ruppee raivomaan sen kirveen kanssa vai? Vieläkö se jokki on pelissä sitten niinku muuten? Aika jännä juttu. Toinen kerta eikä jokki oo kotona näkynyt. Eikä se jokkikaan ole varmaan, eikö soitteleekohan se enää niistä pubikeikoista. Pitää pistää sekin mieleen, jos se soittais. On nimittäin meidän paras kaveri jokki hukkunut nytten. Tai sit se on sillalla. On sillalle hirttänyt taas itsensä. Se ei kyllä mahdollista oo. Tänne rahat ekana vii ja joo nyt niin elää kuole. Elää kuole ja se kuoli siihen. Niinku justiinsa viime jaksolla tuli sanomista siitä, kun aina löi jarrut lukko ja aina mennä kääntelemään niinku. Tottahan se on, kun tässä ei oo APS-jarruja, niin niinku menee lukko, niin auto onko matkustaa sen jälkeen. Pitäisi ottaa vaan jarruta jalka pois ja varovasti kääntää. Sehän se paras vaihtoehto siihen sitten ois. Joo, no, nyt kävi tälleen. Joo, eikö nyt tästä tälle sitten kylälle menemään uudestaan ja
Ihan siinä makkarat paistetaan ja... Onkohan tällaiset poliisit? Ei oo. No tällä voi joudut hetki viettää. Eikö ne röykitkiä sinne autoon, joo. Jos se mummo soittas, kun tässä ollaan hetki, minuutti. Kun näette, täällä on kaivot kaikki täynnä. 5 kappaletta ja... Jos nyt joku ei tiedä, niin meidän Satsuma on täällä. Niinku tähän on tullut tämmönen uusi oja sitten, tämmönen aika jännä. Niin täällä on meidän tämä rusina ja tämä etupää meni rikko, mä aloin tämän iskari tänne kiristää tätä päältä, niin se vaan pamahti paskaks, niin tämä nyt on helppo laittaa tähän. Se voi niinku kasata vaan tähän näin. Niin se on sitten siinä. Niin. Se pitäis kiristää, se ei muuten pysy tuossa kunnolla. Joo. No. Tämä nyt jää tähän. Tämä tuo jää johonkin jaksoon laittaa kuntoon. Ja nähdään kohta tuolla kylällä uudestaan, niin... Pistetään taas peli sekasi. Joo, täältä saavuttaa nyt kylälle ja... Tosissaan hiaa se on taas alla. Se on niinku arvotus, miten mä tämän sain taas, mutta joo. Nyt ollaan kylällä ruvetaan makkaran grillaus hommi. Oi oi, elä kuole, elä kuole! Ui, mikä käännös, se oli nätti. Ajetaan nyt jäätä tonne väliin piiloon, niin ei tämä nyt mene ruttuun tämä meidän rakas auto. Eno-autohan tämä oikeesti on. Ja nyt kysymys kuuluu, onko täällä kaikki tallessa? Miten grilli on noin mutkalle mennyt? Voi... Ei oo totta. Joo. Semmonen reissu. Näkö ja mulla nämä osat menneet rikki, vaikka ei oo Satsumassa ees kiinni ollu. On vaan niinku S jäänyt ylemmäks. Atsuma. S-Atsuma, joo. Siinä on teille GT-grille. Suoraan niinku into Kiinasta. Noniin, ruvetaanpa grillaushommia. Otetaan, että tulee pimmeitä tänne, niin päästään vähän paakuttelemaan pommeja. Niin kuin näette, tuolla on raketteja. Sitten on myös noita. Tynnyri vaan. Ei oo noita, vaan yksi tynnyri. Ottakee vaan siinä kohta sattuu teihinkin. No niin, terve Teema. No on möllykkä tää sinullekin. Mitä se vanha käpy sanoo? Onko naisia ollut vai? Hyvänkö hiilet sinun päälle? Ei tätä lue mitään. No. Nähdään taas tuolla pupin puolella ehkä. Saatan ostaa jopa yhden kaljan sulta, jos on varraa. No niin, kiitos. Joo, lyhyvän tosissaan tänne makrat. Tää niinku hiilos tulemaan sillä aikaa, sitten meillä on se varaa vähän leikkiä. Tuo rakettitynnyrisysteemin kanssa vähän sitä testailla. No niin. Tämä jo ottaa autoon sitten ja... Siihen vaan tulee nui. Oho, sitä tulee... Mustaa savua. Joo. Ihan ok. No niin. Nytten sitten testissä. Meneepä sen kyytiin nytte. Kiitos. Tää on nähdä niinku miten amikset kestää tämän tulituksen nytten. Jos tämä nyt onnistuu, niin... Hei, ja niin. Elä lähe pois. Elä lähe. Pysy siinä nytte. Osaako tää mitään tehdä ja mitä tää tulee? Tää on promosan taas tänne riehuma. Ei vittu, me ei vittu jo. Elä lähe pois. No nyt se taas voi. Ei kestänyt Janilla pokka. No entä sataa sen liikenne sitten? No menee eestä nytten. Nyt niinku Latanenkin lähtee liikkeelle kohta. Aika varma siitä. No niin justiinsa. Kyllä ne kehtaa nyt mua kiusata. Mä oon niinku ihan viaton ihminen. No niin. Ja Latanen lähti liikkeelle sitten. No niin, se meni ihan niinku... Se meni taas vituiksi tämä homma. Hei, anna se tynnyri takaisin. Meni vitus tuo Unkarin GP suomalaisilla. Voi näinkin sanoa jo. Oli taas niinku semmonen sirkus se touhu, että... Voin sanoa, että... Niinku miksi minä edes tää katoon? Hävettää olla suomalainen jo. Ei niinku sen takia, että Bottas kolaroi, vaan sen takia, että... Niinku miten pellenä niitä sillä piettää kakkoskuskeina ja...
oli niinku sijoitus ja kisa mikä tahansa, niin aina pitää ohi päästä toinen ja ja Bottaskin niinku oliko se ottaa 30 kierrosta piti Vetteliä takana. Petas täysin Hamiltonille ilmaisen ylivoimaisen voiton ja näin. Ja sitten kisa alussa Raikkonen otettiin sisälle. Ihan vaan sen takia, että Bottaksen on pakko reagoida ja varikostoppi, niin saatiin Bottas sitä Vetteli eiltä pois, niin sitten Vetteli pääsi ajamaan rauhassa siinä. Tosi pitkän stintin, ei ollut mitään hättää. Niin kuin kisa alussa, Raikkonen oli syöttinä. Vese meni siihen syöttiin, tänne oli pakko mennä siihen syöttiin. Ja sitten kisa lopussa Bottas suojeli Hamiltonin voiton. Piti Ferrari takana niin pitkä kuin pystyi. No sitten kolahti pari kertaa, niistä voi olla kuka mitä meiltä tahansa, mutta onhan tuo aika naurettavaa tuo toukon miettii. Suomalainen ei saa eikä voi voittaa, jos ellei niinku Hamilton ja Vettel ajaa keskenään kolaaria. Se muuten on ihan mahdoton. Joo. Ja nyt en niinku väitä, että suomalaiset olisi parempia. Kyllä ne selvästi on niinku huonompia, mutta onhan se niinku menoo semmoista sirkusta se touhu siellä. Tallimääräykset vaan niinku huutaa hoosiannaa ja ei niinku oikeastaan ole mitään jännitettävää enää noissa kisoissa. Se on niinku niin kahden kauppa ollut pitkään jo. Että niinku voi vaan nauraa ja ihmetellä, mutta nyt antaa sen olla, koska tiedän, että kaikki ei tuo formula kiinnostanut, niin porukka suuttuu, kun mä höpöitän täällä. Joo, nyt makkarat sinne grillattaa ja otetaan kaljaakin tänne. Kaljaa koneeseen. Noi. Ja minne källi, eikö on tullut se toinenkin koppa, no niin. Ja niin, pysähy nyt siihen. No ihan se pysähy. Mutta täällä nyt niinku näette, on meillä makkara YKK, ne sinne vejettiin ne. Nappa, no täältä sitten Teemon kauppan tekemään ilotulitestuntti. Koska nuo amikset luikki karkuun. Hyvää päivää ja tervetuloa Teemon. No päivää Teemo. Mitä se ukko sanoo? Joo. Eli tämä täältä hyvän täyteen ilotulitetta tynnyristä laitetaan palaamaan, niin kun siihen hirttojaksoon tehtiin alustava testi. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Nyt se sitten syttyi palaamaan tämä. No niin. Rikki niin kuin meni vähän pieleen. Teemu, tuo aika kovaa pää, tiesitkö? Ei tuon päähän voi laittaa mitään. Poltteleeko pikkusen? No nyt se on siinä. Siinä on tämän temppa, se tää on siinä. Täällä on niinku Peräjärvillä aika palava kauppias. Käy kuumana oikein. Joo. Täällä on se satsuma osatkin, mitkä laitetaan sitten kiinni, kun ollaan saatu leimat. Ukko on ihan hiilenää kohta. Täällä voidaan tuossa Teemun päällä paistaa makkarat vaikka. Nyt vaan ootella, että tuo sammuu tuo. Nyt se sammu. Oh, sori, nyt tuli vahinko oli, elää valita nytte. Saatana nulikka panu vittu teiltä ja turha tulla enää ikinä takaisin. Hyi helvetti. Tuo oli oikeesti vahinko. Piti niinku kuustaa tämä sammutan ton palon, mutta eihän se onnistunut. Nyt niinku tämäkin menee ihan pieleen. Pitää niinku tuonne raketit pitää tuonne alas saada, ei se muuten toimi. Ne muuten niinku räjähtää tuossa Teemon päällä. No mitä? Siihen kun se ei saatana, kato nyt mikä siinä ei. Oi voi. Ei saatana moppihakke, eihän tästä nyt tule helvetti yhtään mitään. Aikon immene tuolla tavalla käyttäytyy. No niin just. Sanoa se pojalle myös samanlaiset terveiset. Tällä kylällä rällä ja kiusaa. Minun mummokin tällä kiusannut pitkään jo. On se vaan niinku muita kiusata, mutta kun oma poika siellä, niin ei kultausiikka vaan suuhun ja potkua perselle niinkö. Näin. Tämä on sit semmonen perjantaiilla on tämmönen avaajaispaukku tässä sulle. Toivon mukaan se on niinku vakuutukset kunnossa, ainakin tuo ilkivalta vakuutus kunnossa. No päivä, mitä laitetaan, katsotaan. Ai.
Tuo oli aika paha ja... Siellä on Teemu kovana jätkänä. Ei se Teemu ihan varmaan sodassa vielä ollut, se on niin nuori jätkä, mutta... No niin, laita vaan pupi auki. Nyt tulee poika tuolta. Sieltä se oikein hiljaa ajelee. Samaa aika kuin isän kauppa, niin tuolla vandalisoi ja nyt poika vaan ajaa pokkana ohi. Hidastaa oikein, että mitään se sattuu. Joo, se oli ihan nätti pommi. Vielä kun saisi niin tuo amiksen auton samalla tavalla, niin se voisi mennä pikkusen ruttuun se auto. Oli niinku alun perin ideana tehdä se, mutta se meni vähän pieni. Nyt pitää sovittaa peli, koska tämä ruppee muuten lakittamaan liikaa tässä. Niin kun sovittaa, niin lähtee nuo räjähtäneet paukut pelistä pois, niin nyt saadaan sitten vähän tilaa tänne ja peli pyörii sitten paremmin. Joo, vielä tehdään niinku vähän kylällä kiusaasti lopetetaan ja huomenna ei tule summerkaaria. Alkaa olla niinku päivityskin paria jaksoa lukuun ottamatta kouluttua, tai niinku paria testiä lukuun ottamatta, niin sitten taas tämäkin hiljenee, koska... Niin, semmoista. No, mutta nyt on niinku toinen paikka tehdä se paukku. Se on kyllä aika vaikea tuonne auton, kun se pukittaa tuo tynnyri, niin se on niinku vaikea nämä raketit sinne saada, mutta katsotaan. Olen tässä pelissä vaikeimpäkin stunttia tehnyt ja temppuja. No niin. Ja sitten niinku saako se tänne auto alle? Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä ole? Ei oikee. Onks tää, osaaks tää mitä tehdä ja mitä tää tulee tän promosan? No siinä se ois. Ei vittu, me hei vittu jo. Ja niin vaan niinku lähtääkö nopeasti karkuun tosta ajaamaan, kun... No nyt se lähti pois, voi saama, niinku se on... Herkkä hipiä, niin toi Jani. Onko se vettää toisinpäin tästä? Ja mun nyt kyllä niinku oikeesti, onko mä smodit päälle? On, mutta... Joo, ennen kyllä ruppee nyt kokkelemaan sitä nostomulia, kun se nostomulia aina pukittaa, niin... No voi saamari, kun pojat ei... malta tässä olla. No, mennään puppi ottamaan sitten kallia ja grillaa tässä tähän loppuun. Iltamakkarat vielä, niin... Näköjään meidän hiitoskin on hävinnyt tossa, kun savetti. Se on harmi homma. Joo. Mutta semmonen, jos... Tippi, jos menet hakemaan sitä hirveä ja lyötte lihoiksi, niin se pitää tosi nopeasti grillata, koska ajamalla saareen suoraan niin ne niin kuin matkalla meni pilalle, ei kerkin niin kuin sinne asti mennä, niin pitää olla pallo grillata, sitten pitää jokin kylmän saada ne. Muuten se grillaaminen onnistuu, ne menee niin nopeasti pilalle. Jaha, tuletko sinäkin turruttamaan sun pääset? No tulin, tässä on muuten halpa grilli. Paikka, tämä muolima loppujen lopuksi on. Onko tässä paistaa makkarat muuten tälleen? Ja muuten kohta, eikö tänne on perjantai. Tuossa huomenna iltana pelissä on tanssijaisetkin. Pitäisikö sinnekin lähtee? Eikö voi? Mennäänkö ne tuossa pilalle, kun tuossa on tulee alla? No niin, laitapa kaljaa meille. Katohan poika. No katohan poikkaa, kyllä. Kyllä ne palo tänne. Niin kuin tässä näette, ei ole grillissä tulta. Eli tässä voi niinku makkarat polttaa, kyllä. Otan sitä makkaraa. Ja kaverille kans. Noin, siinä on... Se on mustaa makkaraa, se on ryynimakkaraa, se ei oo palannut. Ähäi. Onpa tässä röykäkin samalla kuin se meidän... Ostamaan paketti hävisi jonnekin, ostetaan pupista kalliit röökit. Se haittaa minua. Noin, kiitos Teemu. Vähän kasvetti, niin mitä sit tapahtuu? Korkone maksettiin. Joo, laitetaan tämä tänne valmiiksi jo. Kaljatkin joutaa tänne. Jo sitten ensi jaksoa varten. Täällä muuten oli ne röökitkin joo. Pitää mä tuonne sisätilaan laittaa, niin ehkä säilyy täällä paremmin tuolla jalkotilassa, noin. Meillä on röökijaski ylimääräinen sitten ja... Joo. Eli hyvä viimeinen pommi sitten. Vaikee homma, kun tuo tynnyrikki on rikottu jo. Niin sitä voi käyttää tässä. Ja muutenkin tuo kauppa on kiinni, niin...
Joo. No, nyt vaan pommi vaikka tänne. Sitten mäkin tulin päälle tämä. Ui. Ootko hyvä idea? Kyllä silläkään niinku mitään nähtävää, vaan se on vaan hieno, kun se on siinä korkealla. Joo, antaa nyt sen olla. Vai nyt tänne vaan rakettia, että yhteistä lopetetaan. Tämmönen perusjakso nyt tänne, ei mikään niinku... Saatiin tehtyä kuitenkin se rengashomma ja... Lopettua ihtemme kerran ja... Tämmöstä rentoa elämistä, sitä se porukka välillä tykkää aina. Ja se mummo ei oo soittanut, niin sitä nyt ei voi tää mummo hommaa testata ja... Hirvi hommaa. No se testattaa joskus varmaan loppuviikolla tai alkuviikosta. Ja tämmöstä, niin kyllä se siitä. Satsuman laittokin on varmaan sitä eessä kohta. No niin, haluaako Teemo ilmaisia raketteja kohta? Niin kuin näette, rupee FPS tippumaan aika rajuusti 40 ennää. Nuori. Kohta lähtee muuten pöytälento. Mitä se huuta, ettei minua tänne pyydetty? Minä oon täällä VIP-vieras. No niin. Nyt muuten räjähtää, nyt räjähtää. Voin sanoa, että... Joo! Elää kamppeli! Oi oi oi! Just. Oli lähellä, että ei kaatunut peli. Mitenkö se paukkuu jotta raketteja? Oliko ne kaikki mukaan siinä? Ja kun laittaa väärinpäin, niin se niinku tusahtaa tulen kerralla kaikki. Näköjään ei ole niin hyvää. Parempi osa, että kaikki tuolla pystytä, ne lentää tuohon kattoon ja räjähtää nätiimin. No, se oli ihan jees. Mitä siihen sanot, jätkä? Oho, täällä saa pöydänkin tälleen lähtemään. Mitäs muuta täällä voi rikkoa? Ikkuna ainakin voi, mutta sitä ei kehtaa rikkoa. Teema ruppee itkemään. Joo, mennään savettamaan peliä. Päätetään jakso tähän. Ihan jees. Ensi jaksoon voi olla mummo homma, voi olla hirvi homma. Tää voi olla auton laitto, en tiiä. Vaihtoehtoja kyllä riittää onneksi. Ja huomenna varmaan tulee sitten rafti ja... Mä en voisin luulla. Tai jotta kuitenkin peliä tulee. Joo, kiitos kaikille. Nähdään keskiviikkona Summerikarin merkeissä taas ja siihen asti näkemiin. Ja hyvää viikon alkua kaikille. Ai että kun on hyvä. Paskat housussa vaeltaa, leipä jonossa huutaa. Adoksissa, mitä vaan, kohta taas. Paskat housussa vaeltaa, leipä jonossa.